Sun Records-yhtiön studiolla syntyi kappale That's Alright Mama. Ja säestäjinä Elviksillä oli 27-vuotias basisti Bill Black ja 22-vuotias Scotty Moore, kunnianhimoinen uusia musiikillisia suuntia etsivä nuori kitaristi. Myöhemmin Elviksen taustaorkesteriin liittyi rumpaliksi 20-vuotias DJ Fontana. Ja tämä trio oli mukana tekemässä rock'n'rollin vallankumousta ja historiaa. Se konsertoi vuosisatamme suurimman kevyen musiikin legendan kanssa ympäri Yhdysvaltoja, esiintyi ja soitti Elvis-elokuvissa Loving You, Jailhouse Rock ja King Creole. Ja ennen kaikkea levytti historiallisia kappaleita Heartbreak Hotel, Hound Dog, Don't Be Cruel, Love Me Tender ja All Shook Up. Elviksen ja hänen yhtyeensä tiet erosivat helmikuussa 1958, mutta Scotty Moore, DJ Fontana ja Elvis soittivat vielä kerran yhdessä. Se tapahtui kesäkuussa 1968 kuuluisassa TV-showssa, josta Elvis Presleyn paluu konserttilavoille sai alkunsa. 1998. Scotty Moore ja DJ Fontana saivat kutsun tulla soittamaan kaukaiseen Suomeen ja kaupunkiin, jonka nimikin kuulosti eksoottiselta. Said you was high class. I was just a liar. I never thought. Pari vuotta sitten, kun kävelin talvella tässä asema-aukiolla, niin sain semmoisen sinisen ajatuksen, että tässä olisi hyvä paikka pieksämäkeläiselle matkailunähtävyydelle Elvis Centerille. Ja nythän tämä on laajentunut ajatus jo kuninkaiden kohtaamiseen, eli Olavivirran tuottamiseen myös tähän asema-aukiolle. Ja minulla on unelmana toiveena, että jonain päivänä se toteutuu, että tällä takanani näkyvällä pikaruokalan paikalla sijaitsee pyramidin muotoinen kuninkaiden kohtauspaikka, paikka, hautapaikka, jossa ihmiset voivat saapua ihastelemaan, muistelemaan niin rock'n'rollin kuningasta kuin Elvis Presleyä kuin tangokuningasta Olavi Virta. Pieksämäen kaupunki on etsinyt pitkään sellaista vetovoimasta matkailukohdetta ja nyt sitten Raiti on esittänyt hyvän idean ja me totta kai suhtaudumme hyvin vakavasti tällaiseen ideaan. Ja se käsitys, mikä minulle on tullut, niin tullut tästä Elvis Centeristä niin, ja koko tästä Elvis-tapahtumasta, niin tuntuu, että tällä on vetovoimaa ja ihmisiä kiinnostaa. Eli sanotaan, lähtökohtaisesti olemme hyvin positiivisesti suhtautuneita. Well, I did Elvis in the West End in a musical in London, and I brought the cast out to do Helsinki, the Peacock Theater. Yeah. And it went really well, and I met a lot of big Elvis fans there, and they called me out to do this. Yes. Yeah. How did you become an Elvis fan? Well, I grew up in Las Vegas with a kid named Jimmy Gershow, and his father was Elvis's musical director. So I was around it all the time. I'm a trumpet player by trade, and my father sang with Glenn Miller and Tommy Dorsey. And so I've been in the business my whole life. I started listening to Elvis's gospel music, and I thought that was the best stuff he ever did. And once I listened to the way he sang to the Lord, I mean, that was it for me. So. Yeah.
First and foremost, it was good music, and he performed it and he sang it well. And he was a pioneer in music, rock and roll music. He opened the door for Buddy Holly, and Little Richard, and the Beatles, and everybody. And I think when you're the icon that he is, you must have done something right, and people recognize it. Right? I mean, was it 50 million fans? Can't be wrong. I think it's about 500 million now. Kuningas puuttuu. Miksi? Miksi? No pitäshän sun tietää. En mä tiedä. Et. Kyllä sä oot tähän mennessä tietänyt. Millä mä olisin sen saanut? Mä olis pitänyt lähteä jonnekin tonne Huitsin Nevadaan sen perään. Puhua joku Colonial Parkeri ympäri. No se olisi helppoa. Pieny pari askia sikaria silleeks niin ja sauhutellut siinä ohi menneen. Helvikselle muutama viskipullo tai jotain. Tai lahjonnut ne hänen sukulaisensa. Vaan mulle niinku musiikin hallitsija, että niinku kuuntelemaan kotimaista 60-luvun musiikkia ensin ja sitten siirryttiin 50-luvun puolelle ja sieltä löytyi Elvis. Ja loppujen lopuksi 70-luvun Elvis on paras. Niin. Ja se vaikuttaa koko elämään. Mun isä oli kova fani, Elvis-fani, ja hän oli semmoinen myöskin radioamatööri. Ja myöskin oli semmoinen kaveri, kuka teki niitä, korjasi niitä kaikenlaisia radioita ja hänellä oli kaikki antennit päällä. Sitten se kuunteli sitten Radio Luxemburgista ja muista semmoista paikasta ja sitten nauhoittelevat semmoista musiikkia. Sitten no, oli semmoisia kaikenlaisia iltoja sitten, ne kuuntelivat kaikenlaista semmoista, mitä Neuvostoliitossa oli keiletty. Mutta sitten pikkuhiljaa nyt on no, myöskin Moskovassa on julkaistu Elvis-levyä, että ei, ja myöskin Eesti on no, nyt vapaa, että ei ole mitään semmoisia ongelmia.
tapahtuman mediatilaisuus.